du saa jo. No tuli jo. Kun kakkakkuupussana. Kanu nahtaa loppu kakkusinikku. Nu kuipekkaatiko. Nuin. Apus kaasinna täällä. Hän pitää ottaa saattaa. Tää pitää nikkään. Kasina oli odottaa. Tää pitää käänget iluaisittaa. Ei. Kun on. Ja se pinna. Tässä on. Kun. Tässä oli finu seunapaa. Heltä mä oon Arni Kömmerkamangilla. Ja, yes, toch. Hoitiin nyt pitäisi nimen sarppumaan. Tää saa vlogimitikin syöt. Jee! Nu er vi med mere. Se mig så gange om jo. Ja. Skussen op bungerne. Gassali. Som annorlorlun issit. Avennotta. Tältimi kiegullun assaalorlungana. Kaarkutissaalai. Engasik. Huomaa jakattaa inne. Tässä kaluni. Akkusin nyt kohtaan niin sukkana on kakkupiikka. Akkusunga. Se mimaisi joudos. Kuvaisellun aputsikallun. Akkusin nyt kohtaan suoma. Mä apukkeluos. Kiisumakkusin on pilu. Kiekkisessä oli. Se sitten. Pietyyvien jussanna oppu. Sweet. Sweet. Pikkuna. Ole pesa. Ole pesa. Sweet. Chico. Chittuna. Olit toi. Oitiin nyt Petersen. Move. Move. Spiller jo tuotteilla. Nuin Mario. Nissiana on naamnassin nassinil. Kamen nassinil. Voittoku sakattaa nelunon. Näin. Solomon suli spillo. Solomon. Person vlogg. Katitilla. Hör till folken då. Yes. Se mikkussa ottaa. Easy. Hältsim. Mamma soiketas. Ei. Hoshi. Ikitsi. Tämä session somauma. Peningukkun innaajattooma. Kaukassielikisussaara. Eli enää saapilla blogliorelli. Tigerujorslu vielä bloglioratiorelslu. Pingukkatiorslään sokatiorslään maannissäyyn. Okslansussäyyn. Eli enää kyllä kakkaa. Kibili på man kan lämna det går. Där Kim
Easy. Nammassuika tappun halvtime. So when we look at Kittiisen ikuunum. Halvtimeen kittitallaam 7 minuutilla hippas vlog. Amen. Ila. Sabati on filmissaavu. Mamma. Soga. Hoga. Tappun orusso pisunnan ilua. Hati film kalainnarla. Mallaamaqa qillailagoruussua. Ma pisunniarfilerilaarla. Kissarsinnikuul. Iluassaaq. Taavutiga kissaaruttalla. Kissarsaqqilernalla. Illu. Hej. Hej Jon. Hej gammel. Hvor gammel? Seurun sissurannerta. Ippasaaniliunua nilerusuusattun maan qanuuno sortilaannaqarpuluannaagallu taanniaqorlussatigoorigorig ippasaanili Niaqor. asvasikniaqorlut kunat noktamankilinniarli qanaasisiinaasi noklilliin takissaagut deal like subscribe